vietetään helluntaita. Amen. Helluntaita eli Pyhän Hengen vuodattamisen muistopäivää. Ja kyllähän se Pyhä Henki on aika keskeinen meidän uskovien elämässä. Ilman Pyhää Henkeä niin ei varmaan päästäisi perille. Ei varmaankaan päästäisi perille. Ja se, että miten se on niin merkityksellinen, niin Jeesushan itsekin siitä sanoo, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin hän johdattaa kaikkeen totuuteen. Tätä päivähetkeä kun ajattelin ja Pyhää Henkeä, että se toisaalta voi olla aika vähän semmoinen vaikeakin ymmärrettävä se Pyhä Henki, mutta kuitenkin sitten se, joka on kokenut sen, että se Pyhä Henki on tullut sinne sydämeen, niin kyllähän se on se rauha, minkä Pyhä Henki antaa meille, riippumatta meidän tunteista. Tietoisuus siitä, että kenen oma minä olen. Ja se, että vaikka joskus vaikka olisi pitkäänkin jo uskossa ollut, niin välillä tulee se, että missä se Jumala on. Ja tuntuu, että kaikki katoaa. Kaikki katoaa, ei ole mistä tarttua kiinni. Niin silti, kun Pyhä Henki tuntee ihmisten sydämet ja sen vilpittömyyden, niin silloin kun me voidaan niin kuin Herran edessä olla, että mä tahdon seurata sinua siitäkin huolimatta, vaikka mulla nyt tuntuu, että multa käsistä katoaa kaikki, mihin tarttua kiinni näissä hengellisissä asioissa, niin se, että joka tahtoo lähteä seuraamaan Kristusta, niin hän tuntee omansa. Riippumatta siitä, vaikka meillä välillä hetkittäin kävisikin semmoisia tuntemuksia, että missä se Jumala on ja missä Kristus on ja missä Pyhä Henki on, onko se hyljännyt minut. Mutta kaikki, jotka tahtoivat lähteä seuraamaan Jeesusta, saivat Pyhän Hengen ja se vie läpi näiden inhimillisten koetusten. Ja sitten se, että miten niin kuin itse kokee tietysti se, että se rauha on, että tavallaan niin kuin, että mitä tahansa elämä tuo vastaan, niin ei ole sitä pelkoa. Että se vihollisista viimeinenkin on kukistettu, kuolema, että ei sitäkään tarvitse pelätä. Mutta sitten tosiaan se, että miten se Pyhä Henki vielä tänäkin päivänä toimii, niin törmäsin tuolla netissä tämmöiseen todistukseen, aika tuore todistus oli. En tiedä, tunnetteko tämmöinen muutamia vuosia sitten oli tämmöinen kohujulkis kuin Tiina Jylhä, en tiedä, tunnetteko. Mutta hän oli tämmöinen aika sensaatiohakuinen ja hirveästi oli näissä lööpeissä ja lehtien palstoilla ja sitten perusti jonnekin Tallinnaan jonkun kauneuskirurgisysteemin, mikä klinikan näin laittanutkin, niin hänen todistuksensa uskoo tulosta. Ja jotenkin se oli minusta se oli niin rehellinen ja tyhjentävä, että kun sanotaan, että Pyhä Henki vie kaikkeen totuuteen, niin hänen todistuksesta kyllä niin kuin paistoi se, että kaikki oli riisuttu. Kaikki oli riisuttu. Ja hän tiesi, mistä hän puhuu. Että niin kirkkaasti. Ja hän siinä lyhyesti siinä todistuksen aluksi niin kun kertoi siitä elämästään, että hän on aina ollut isän tyttö ja isä on ollut hänelle hirveän merkityksellinen ja isä koitti häntä aina niin kuin ohjeistaa parhaansa mukaan, niin kuin maalliset isätkin koittaa lapsia ohjeistaa ja silti hän halusi niin kuin jotain niin kuin suurta ja näkyvää ja matkasi maailmalle ja muutti ulkomaille ja teki ja niin kuin oikein janosi sitä, mitä maailma voi antaa, menestystä, kauneutta, mammonaa ja kaikkea tämmöistä. Mutta kun sitten osaa myöskin maailma näyttää sen karun puolen, niin hänellä sitten koko yritystoiminta jotenkin romahti, varmaan sen koronan myötä ja tuli sairastumista ja kaikkea. Ja hän kertoi siinä, että se oli niin järkyttävä se kaiken menestyksestä luopuminen ja kaikki riisuminen ja että menettää kaiken ja sitten vielä terveytensä. Ja hän sitten pyrki hakemaan sitä rauhaa itselleen ja hän kertoi siinä, että silloin kun hän oli niin menestyneimmillään ja hänellä oli paljon niin rahaa ja menestystä ja kaikkea tämmöistä niin maallista yltäkylläisyyttä, niin
niin joku oli kysynyt sitten häneltä, että no miltä nyt tuntuu? Miltä nyt tuntuu? Niin se sanoi, että joo, että kaikkea on, mutta rauhaa ei. Kaikkea on, mutta rauhaa ei. Ja sanoi, että hän oli niin järkyttävän niin kuin stressin alla, että vaikka hänellä oli kaikkea, mitä voi niin kuin rahalla saada, niin rauhaa ei ole. Ja sitten kun hänelle tuli tämä totaalinen romahdus, kaikki tämä ulkoinen meni, mutta sitten myöskin terveys, niin hän niin kuin kertoi siinä, että jokainen, joka niin kuin kokee sen äärimmäisen tämän niin kuin vihollisen tavallaan koukkuun joutumisen ja siihen, niin kuin, että vihollinen saa niin kuin oikein kiusata, niin jokainen haluaisi varmaan kuolla. Ja sanoi, että hänellä oli niin kammottava olo, että oli varmaan yrittänytkin sitten itsemurhaa, mutta niin onneksi se ei ole onnistunut. Ja sanoi, että kaiken maailman poppamiestä kuule tulee hänen luokse noita rumpuja ja vaikka minkä kanssa, ja hän jo huusi niille, että menkää pois, menkää pois. Että mikään ei häntä niin kuin pysty auttamaan. Ja hän sitten kertoi siinä, että hän niin kuin kävi kirkossa, mutta hän ei jotenkaan niin kuin päässyt niin kuin oikein ytimeen siinä hommassa. Ja sitten kun se oli palannut sinne kotiseudulle, kun hänen isänsä rupesi sairastamaan, niin hän palasi sinne kotiseudulle, jossa Seinäjoen lähettyvilläkö hänen kotipaikkansa on, ja sitä isäänsä hoitamaan, niin se oli sitten siellä nähnyt, en muista nyt oliko helluntai-seurakunta vai vapaa-seurakunta, ja hän sanoi, että hän monesti ajoi siitä ohi ja hän olisi haluttanut mennä sinne. Mutta hän ei pystynyt, kun hän ajatteli, että ihmiset ajattelivat, että mitä tuo täällä tekee, että tuo sensaatiohakuinen just, joka on niin hirveästi tuolla lehtien palstoilla niin roikkunut, että hän ei pysty menemään. Mutta sitten kun hän sitä isänsä hoiti, ja se isä oli hänelle hyvin rakas, niin hänellä tuli semmoinen, että jos hän mitään pystyy enää järjellistä tekemään, niin hän haluaisi hoitaa ihmisiä tai auttaa niitä, tai olla vaikka jollekin semmoinen tukihenkilö, tai joka arjessa auttaa. Miksi niitä sanotaan tämmöisiä, jotka on henkilökohtaisia ohjaajia, näin. Ja se oli sitten soittanut jonnekin sosiaalitoimeen tai mihin se oli nyt soittanutkaan ja sanonut, että tarvitaanko tämmöisiä vapaaehtoisia, että hän voisi tulla. Ja se oli saman tien päässyt haastatteluun ja sai sitten semmoisen paikan. Ja kaiken tämän sopuran keskellä tietysti hirveä jano Jumalan puoleen, ja kai hän oli siinä rukoillutkin, että nyt kun hän siitä itsemurhayrityksestä siinä epäonnistui, että jostakin apua saa. Ja hän sitten pääsi semmoisen jonkun ihmisen ohjaajaksi ja sanoi, että heillä heti käytti hyvin yksi. Ensin piti käydä joku tämmöinen tapaaminen, että sopiiko ohjaajaksi, että ei välttämättä kemiat tuo. Niin tämä sitten todisti tämä nainen siinä, että heti tuli semmoinen tunne, että tämän hoidettavan kanssa hyvin asiat rullaa ja näin. Ja sitten kun hän oli lähdössä sieltä kotiin, niin se sitten vielä sanoi se hänen ohjattava tai autettava, että yksi asia vielä, mikä voi olla semmoinen, mikä estää sinua tulemasta, että sinun pitäisi käyttää häntä siellä vapaa-seurakunnassa, kautta helluntai-seurakunta, kumpi se oli, että onko se sinulle este, jos käyttäisit häntä siinä. Ja siinä hetkessä tämä nainen koki, että tämä oli se vastaus, että nyt hän pääsee sinne, että hän menee sen oman hoidettavansa kanssa. Ja sanoi, että hän heti tunsi, kun hän meni sinne, että hän on tullut kotiin. Ja oli kyllä niin raikas uskoon tuo kertomus ja se siinä sitä, että kun sanakin sanoo, että me koetamme saada ihmisiä uskomaan, jotka olemme itse kokeneet. Että kun hän kertoi siitä, että miten tosiaan se vihollisen voima yrittää saada ihmisen viimeiseen asti mujerrettua sinne maan rakkoon, ettei mitään toivoa olisi. Ja sitten meillä on kuitenkin toivo Jumalassa ja me koetamme saada ihmisiä uskomaan. Koetamme saada ihmisiä uskomaan. Minusta se oli pitkään aikaan semmoinen niin jotenkin semmoinen terve tuulahdus siitä, että mitä Pyhä Henki tekee. Ja monestihan ne juuri tulee sitten sieltä, jotka on totaaliromahduksen kokeneet,
vaikka silloin tuntuu, että elämä loppuu, niin sitten se vasta alkaa, kun löytää sen todellisen elämän lähteen. Että ihana rohkaisu minusta siihen, että Jumala toimii tänäkin päivänä ja etsii niitä sydämiä, vaikka meistä joskus tuntuukin varmaan siltä, että no, onko niitä semmoisia alttiita sydämiä, jotka vois olla otollisia, mutta Herra tutkii sydämet ja me teemme vaan oman osuuden. Mutta tämän alkupuheenvuoron jälkeen, niin eiköhän me rukoilla tämän tilaisuuden puolesta ja sitten Seppo on tänään puheenvastuussa ja saa jakaa meille sitten enemmän tästä Pyhän Hengen aihealueesta, mutta musta se on niin jotenkin niin ihana se Jeesuksen lupaus siitä, että teille on hyväksi, että minä menen pois, että Pyhä Henki ei muuten voi tulla. Ja Pyhä Henki voi vaikuttaa kaikkialla. Ja kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Että me olemme niin todellisen elämän ytimessä. Todellisen elämän ytimessä, kun me olemme päässeet totuuden tuntoon. Ja riippumatta mitä ikinä tuleekaan niitä tuntemuksia, niin joka tahtoo saa voiman tulemaan lapsiksi. Että se on meillekin niin kuin joka päivä se rohkaisu, että vaikka tuntuisi miltä tuntuisi, niin me haluamme seurata Kristusta ja hän tuntee omansa. Kiitos elävä Herra, että olet ylös noussut ja kiitos, että olet sanassasi luvannut Pyhän Hengen ja olet Herra sanojesi takana. Kiitos, että olemme myös saaneet kokea Pyhää Henkeä ja sanakin kehottaa täyttymään hengellä. Herra, me voimme ojentaa ajatuksemme ja mielemme ja koko itsemme, Herra, sinun puoleesi. Ja niin kuin sana kehottaa laulamaan yhdessä sinulle, millä voimme täyttyä hengellä. Laulamalla kiitosvirsiä, lukemalla psalmeja, Herra, ja olemalla yhdessä, Herra. Kiitos, että olet koko tämän maailman ruhtinaan voittanut, Herra, ja saamme olla sun lapsiasi ja riippumatta siitä, miten me ollaan tällä matkalla edistytty, Herra, ja missä vaiheessa itse kukainenkin on, niin me joka päivä saadaan niin tulla sun eteen ja sanoa, että minä tahdon, Herra, seurata sinua, vaikka olisi vaivalloistakin välillä. Mutta kiitos, Herra, että kun olet ihmisenä ollut, niin tiedät, mikä on ihmisen osa. Herra, sä tiedät, mikä on ihmisen osa ja sä pystyt meitä ymmärtämään ja auttamaan. Herra, vahvista ja virkistä jokaista mukana olijaa ja jokaista, joka on tämän tilaisuuden kuulolla, Herra, että sä tunnet sydämet ja voit jokaista ihmistä nostaa ja rohkaista, että vaikka mitä murhetta, Herra, olisi ja semmoista niin kuin painolastia ja sydämellä, niin Herra, sinä voit niin kuin vapauttaa ja viedä, Herra, eteenpäin, kannatella meitä eteenpäin. Sillä me olemme täällä maailmassa Jumalan kanssa ja meillä on toivo. Ei niin kuin sana sanoo, että olemme maailmassa ilman toivoa, ilman Jumalaa, vaan meillä on Jumala ja meillä on Jeesus, joka on antanut meille iankaikkisen toivon ja auttaa meitä myös tänä päivänä. Kiitos, Herra, että oikein virvoitat Pyhällä Hengellä meitä ja täytät meitä tänään ja rohkaiset ja vakuutat, niin kuin sanakin sanoo, että ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Aamen. Otetaan tähän sitten tämmöinen Pyhän Hengen laulu ja sitten kerätään myöskin uhri tämän laulun aikana seurakunnan tarpeita varten. Tämmöinen kuin 128. Kasta mua hengellä helluntaa tästä hengellisestä laulukirjasta. Kasta mua hengellä helluntaa. Rauhaa sisältäneet. Rauha. Jotenkin inhimillisesti minun ei olisi oikeastaan sillä tavalla tuntuisi, että minä itse en olisi jaksanut tulla tähän, koska useita öitä olen valvonut ja kipuja on paljon. On ollut semmoinen asenne vuosia minun elämässä, vaikka olen kokenut tällaista elämäntaisteluja ja vanhalle tulee monenlaisia kipuja ja muita.
koskaan en ole jättänyt tulematta tänne sen. Olen tullut semmosena kuin minä olen. Eikä Jumala vaadi enempää. Hän elää kansansa keskellä. Minua siunaa valtavasti, että kun tulemme rukoillen yhteen, hän sanoo, minä olen teidän keskellä. Amen. Eikö ole valtava asia tietää hän, Jeesus, pyhän henkensä kautta, voimansa kautta, on luvannut olla meidän kanssa joka päivä, ei vain joskus, silloin kun meillä on vaikeita, vaan hän on luvannut olla joka päivä. Luotetaan siihen, että hän on, vaikka joskus siltä tuntuu. Tämä laulu alkoi soida minulle 1-2, kun ajattelin vain tätä kokousta. Tässä on jotakin semmoisia asioita, joista voin pikkusen mainita. Sitä, oi Herrani, pyydän vain, henkesi voimalla voiton saan, vaivoissa taistoissa sinua. Mikä muu voima voi meitä auttaa vaivoissa taistoista tämän synnimaan keskellä, kun Jumalan sana ja Jumalan pyhä henki. Sitten toinen säke, sytytä liekkisi rintahan. Liekkimi kuluttaa kuonan pois, anteeksi antavan mielen. Kuona kun palaa pois meidän elämässämme, silloin me voimme hänen yhteydessä elää anteeksi antamuksesta. Ei tarvitse kaunaa kantaa ketään, joka vaikka väärin meitä kohtelee. Me voimme antaa anteeksi. Vain pyhä henki voi siihen antaa meille oikeuden ja voiman sitä asiaa toteuttaa. Uudista työsi mun sielussa niin, että sinulle toimintoin kiitosta veisaisin päivittäin. Oletteko tarvinnut uskon elämän vaelluksen aikana uudistumista? Tuntuu joskus, että me tarvitsemme päivittäin uudistua Herrassa. Ei vaan sitten joskus, kun on hirveän vaikeaa. Me tarvitsemme aina uudistumista. Että mä valvoa voisin aina. Valvoa kunnes jo muuttaessaan kotiin taivaan kunniaan. Että vois aina valvoa. Siksi kunnes voi muuttaa tätä pois kotiin taivaan kunniaan. Siihen me tarvimme Herramme apua, seurakuntayhteyttä, mutta myöskin voimallista Jumalan pyhän hengen vaikutusta ja läsnäoloa meidän elämässä. Ainakin itse sitä mä tarvin ja sitä olen tarvinnut näiden vuosien aikana. Mutta minä voin sanoa tänä päivänä Jumalani kunniaksi. Kun nuorena miehenä, 19-vuotisena miehenä sain armon tulla uskoon ja rupesin tätä Jumalan kirjaa lukemaan. Usein pöllimetässä, kun tulin kotiin, niin minä iltasella luin niin kauan kuin mä jaksoin sanaa. Ja sitten mä sain semmoisen kirjan kuin Artturi Kukkulan kirjan Pyhällä hengellä täyttyminen. Ja joulukuun alussa, kun olin taas siellä, luin sitä kirjaa Pyhällä hengellä täyttyminen. Ajattelen, minä täytyn sitä kirjaa lukiessa Pyhällä hengellä. Mä en tänäkään päivänä tiedä, eikä katsonut kelloon siinä silloin, kuinka kauan minä puhun kielillä ja ylistin Herraa. Se oli valtava kokemus mun elämässä. Ja varmaan tuntikausia oli puhunut kielillä, sitten mä nukahdin. Mutta Jumala meitä varustaa joskus jotakin uutta varten. Minä olin niin ujoin arka, että minä tänne olisi uskaltanut millään tulla, kun koulussa ei tiedetty, että osaavako se lukea ensiluokalla. Mutta Jumala on sittenkin, näkee pitemmälle meidän elämässämme kuin sen hetken. Jumala näkee meidän elämämme kokonaisuuden jo siellä meidän idussa, tietää mikä meistä on. Me luullaan, että niin
niistä ei taida tulla paljon mitään. Mutta Jumala näkee kaiken ja hän voi johtaa meidän elämäämme, kun annetaan se hänen johtonsa. Tämähän mun puheeni on vähän, voi olla semmoinen sekua, mutta mä jotenkin koin vaan siinä, kun ajattelin Pyhän Hengen opetuksesta hyvin syvällisestikin. Mutta mä ajattelin, minä puhun ihan perusasioista ensin. Ja jotenkin mennään niihin Pyhän Hengen armolahjoihin sitten, jos tässä aikaa jää. Mutta niin tämmöinen ajatus vaan itselleni tuli. Ja mä uskon, että te ymmärrätte minua. Otetaan ihan apostolien teoista, sieltä ensimmäisestä luvusta 4-8 tämmöinen ajatus, jossa tästä kerrotaan Pyhästä Hengestä. Ja kun hän oli yhdessä heidän kanssaan, käski hän heitä sanoen, älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa Isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Sillä Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhällä Hengellä ei kauan näiden päivien jälkeen. Niin heidän ollessaan koolla yhdessä häneltä sanoen, Herra, tälläkö ajalla sinä jälleen rakennat Israelin valtakunnan? Hän sanoi heille, ei ole teidän asianne tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa voimalla on asettanut. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todisteeni sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Tämä oli valtava sellainen kokemus sitten, tai lupaushan tässä oli vain tässä vaiheessa. Mutta on se valtava, että me uskovina oppisimme Jumalan sanan lupauksiin ja johonkin todellisiin Jumalan hengen toimintaan myöskin todellisesti uskomaan. Ja sitten me koemme, että se on totta, se toimii. Jos me emme usko näihin asioihin, ei Jumala pääse meidän elämässämme, meidän keskuudessamme toimimaan ja ilmestymään. Jumala vaikuttaa, antaa lupaukset ja sitten hän toimii. Ja ne on sellaisia valtavia asioita, kun Jumala toimii. Tässä älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa Isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka hän on antanut. Hän lupasi, että ei ennen lähdetä, vaan kun Pyhä Henki tulee, te saatte voiman. Oli se vaan, mutta nämä pysyivät siellä yläsalissa. Ne olivat siellä, ei ne ollut vain näin, että me ollaan keskellä täällä tarinoja ja ollaan mitä ollaan. Puhutaan kaiken maailman asioista, niin kuin me ihmiset voi yleensä puhutaan. Mä uskon, ne oli rukoilevat. Jumala, Herra, sinä annoit lupauksen ja me odotamme täällä, että sinä täytät. Voi kuinka me tänä päivän kristitytkin voisimme todellisuudessa odottaa. Jumala pääsisi paljon enemmän toimimaan ja ilmestymään meidän keskellään. Me ollaan joskus vähän menetetty tämmöisestä alkukristillisyydestä jotakin. Me ei jakseta niin paljon odottaa. Joskus Jumala antaa meille joskus odottaa, mutta se odotus joskus vain pakkitaan, kun se pyydetään ja ollaan ikuisia. Ja sitten vähän vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, te saatte voiman, että te olette olemaan minun todisteeni sekä Jerusalemissa eikä koko Juudeassa ja Samariassa aina määrin saakka. Pyhällä Hengellä on ollut valtavan suuri merkitys koko kristikunnan, koko tämän historian aikana. Mikään muu voima maailmassa ei saa sitä aikaa, mitä Jumalan sana ja Jumalan Pyhä Henki on saanut aikaan. Olette varmaan minun kanssa samaa mieltä. Vai saat näyttää, jos haluaa. Mutta niin, näin vain Jumalan sana vain todistaa.
Ja sitten voidaan vähän katsoa sieltä toisesta luvusta. Sieltä ensimmäisiä jakeita. Ja kun helluntai-päivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koululla. Kaikki ne hänen omansa. Ja tuli yhtäkkiä humaus taivasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispäin ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä jakantuvan ja asettuvan heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan kuin pyhä henki puhuttaviksi antoi. Jerusalemissa asuvia juutalaisia, juutalaispelkääväisiä miehiä kaikkinaista kansoista, mitä taivaan alla oli. Ja kun tämä ääni kuului, kokoontui paljon kansaa ja he tulivat ymmelle, sillä kukin kuuli heidän puhuvan hänen omaa kieltä. Ja he hämmästyivät ja ihmettelivät, sanoivat, katso, eivätkö nämä kaikki, jotka puhuvat, ole galilealaisia? Kuinka me sitten kuulemme kunkin sen maan kieltä, jossa olemme syntyneet? En ole koskaan milloinkaan kuullut tämmöistä tapahtumaa, eikä sitä varmaan ole ollutkaan eri puolilla maailmaakaan tällä tavalla, että siellä oli eri kansoista tullut ihmisiä. Ja nämä kun täyttivät opetuslapset pyhällä hengellä, he kuulivat kukin Jumalan voimallista teoista sillä omalla kielellänsä. Kyllä Jumalan pyhä henki voi välittää joskus ihan ymmärrettävää kieltä, mutta yleensä kielillä puhuva rakentaa sen jälkeen, se rakentaa itseään, sitä ei aina ymmärretä. Se on vaan merkki Jumalalta siitä pyhän hengen tulosta. Minäkin silloin siinä ylistin vieraalla kielellä, en tiedä kuinka kauan olin ylistänyt. Mutta tämä oli vaan tämmöinen ainutkertainen tilanne, jossa tämä pyhä henki tuli heidän ylleen. Oli se vaan suuri ihme. Jerusalemissa oli niin paljon ihmisiä eri puolilta, eri kansoista tullut, ja kaikki kuuli omaa kieltä. Eikö ole hieno asia? Jumala voi joskus järjestää tällaisen merkillisiä asioita, niin kuin sielläkin järjestetään. Niin Pietari astui esiin niiden 11 kanssa, 14 ja korotti äänensä ja puhui heille: miehet juutalaiset, kaikki Jerusalemissa asuvaiset, olkoon tämä teille tiettävänä ja ottakaa minun sanani korviinne. Eivät nämä ole juovuksissa niin kuin te luulette, sillä nyt on vasta 3. hetki, vaan tämä on se, mikä on sanottu profeettain kautta. Ja on tapahtuva viimeisinä päivinä, sanoo Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat ja nuorukaisen näkyjä näkevät ja vanhuksen unia uneksuvat. Ja palvelijan ja palvelijattarin päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni ja he ennustavat. Oli se vaan Pietarista, pelokkaasta, Jeesuksen kieltäjästä oli tullut tällainen rohkea mies. Ei enää Pietari arkaillut, eikä valehdellut, eikä puhunut mitä sattuu. Eikä ihmisten mielistelijä ollut, vaan hän julisti evankeliumia. Tämä on jotakin, mitä Jumala on luvannut heille, niin tämä on sitä sen lupauksen täyttymistä ja sillä tavalla. jae. Varmasti tietäköön siis koko Israelin huone, että Jumala on hänet Herraksi ja Kristukseksi tehnyt tämän,
Jeesuksen, jonka te ristiinnaulititte. Ja kun he tämän kuulivat, saivat he piston sydämeensä ja Pietari ja muille apostoleille: miehet, veljet, mitä meidän pitää tekemään? Niin Pietari sanoi heille: tehkää parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntien ja anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjana. Sillä teille ja teidän lapsillenne tämä lupaus on annettu, ja kaikille, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Jumala, Herra meidän Jumalamme kutsuu. Ja monilla muillakin sanoilla hän todisti, ja hän kehotti heitä sanoen: antakaa pelastaa tästä nurjasta sukupolvesta. Jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan ja kastettiin, ja niin heitä lisääntyi sinä päivänä 3000 sielua. Oli se vaan herätyksen tuulahdus Jerusalemiin, tämä Pyhän Hengen tulo. Ja Pietarin pelokkaasta Jeesuksen kieltäjästä tuli semmoinen saarnamies, joka julisti sanomaan niin, että 3000 ihmistä halusi antaa Jeesukselle elämänsä. Jotenkin tuntuu meitä tämän päivän Suomessa, voitiko tämmöisiä asioita milloinkaan enää tapahtua. Mutta niin tässä jossakin vaiheessa Afrikassa Jumala on ilmestynyt hyvin voimallisesti. Tuhansia, kymmeniä tuhansia ihmisiä on koolla evankeliumin sanoman kuulossa. Ja tuhansia ihmisiä siellä jättäytyy Jeesukselle. Hän ei ole joku tänäkin päivänä, ei tämä ole kaikkea historiaa, vaikka tuntuu meistä täällä, että tämä taitaa olla historiaa. Jeesus Kristus on sanonut: minä olen sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Siellä, missä ihmiset uskovat evankeliumin, se toimii. Mutta siellä, missä on tämmöinen kielteinen asenne, ei haluta ottaa evankeliumia vastaan, sillä naurataan ja pilkataan, niin kuin tänä päivänä tehdään. Ja tämmöisen ajan keskellä, missä me ollaan tämän päivän kristittynä, me tarvimme Jumalan voimaa. Vaikka Jumala elää meidän kanssamme, hän ei ole meitä hyljännyt hänen omiaan tänä päivänä, vaan hän haluaa meitä täällä tänä päivänä ja näinä päivinä vielä täyttää uudelleen Pyhällä Hengellä ja vallata itselleen meitä todellisena kuin me on oltu. Minä ainakin tarvitsen sellaista Jumalan valtaamista uudelleen, että mä voisin kirkastaa Kristusta. Minä olen yhtenä yönä tässä Jumalani edessä. Ja siinä kaiken keskellä koin semmoista omaa vajavaisuutta, että kuinka minusta mihinkään onkaan. Mutta sitten alkoi soida semmoinen laulun sana. Se kerro niin armahtavasti, että kaikki voi uskoa. Me tarvimme jotakin ihan Jumalan uuttakin siunausta ja uutta tapaakin toimia ja kaikkia tämmöistä, etsiä Jumalan siunauksen läsnäoloa, Pyhän Hengen läsnäoloa meidän tilaisuuksiin ja meidän omaan itseemme elämämme. Mutta niin Jumala voi meitä aina sitten yllättää. Se on. Hän elää vielä sittenkin. Ei jätetä toivoa tämän kaiken keskellä, vaikka se helposti joskus tuntuu sille, että miten tässä jaksetaan. Onko teistä tuntunut koskaan? Seposta on monastikin tuttu. Mutta meidän Herramme on sama voimassaan ja armossaan ja haluaa ilmestyä meidän keskellämme vielä ja siunata ja tällä tavalla. Ihan näistä hengen lahjoista otetaan ensimmäisen korintolaiskirjan 12. luvun sieltä 4. jakeesta vähän tähän päästään näistä armolahjoistakin tässä katsomaan.
4. aihe. Armolahjat ovat moninaiset, mutta henki on sama. Seurakuntavirat ovat moninaiset, mutta Herra on sama. Voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala, joka kaikki kaikessa vaikuttaa, on sama. Kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteiseksi hyödyksi. Niinpä hengen kautta toinen saa viisauden sanat, toisen tiedon sanat saman hengen vaikutuksesta. Toinen saa uskon samassa hengessä. Toinen taas terveeksi tekemisen lahjan siinä yhdessä hengessä. Toisen lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahja, toinen lahja arvostella henkiä, toinen eri kielillä puhumisen lahja, toinen lahjan kielien selittämiseen. Mutta kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, jakaen kullekin erikseen niin kuin hän tahtoo. Joskus näihin hengellisiin lahjoihin, ja me emme ymmärräkään aina sitten näiden merkitystä. Joskus ihan aikoinaan, muistan täällä meillä yksi vanha sisar aikoinaan tuli, kun tästä kielillä puhumisesta oli, ja hän aivan kuin oli ihmeissään. Vanha mummu tuli uskoon, täyttyi pyhällä hengellä. Ja sanoi, että mikä liekki ne kielet, että minä ymmärrän sitä. Mitä lie sijaan saksaa? Hän sanoi tällä tavalla. Eikä me niitä ymmärrä. Me puhutaan Jumalan salaisuuksia hengessä ja Jumalan henki rakentaa meidän uskoa sen kielillä puhumisen kautta. Mä itse olen, kun olen täyttänyt silloin 63 joulukuun alussa pyhällä hengellä. Minä usein, kun minä ajan yksin autolla, minä puhun hyvin paljon yksinään siellä kielellä. En mä ymmärrä, mitä mä puhun, mutta Jumalan henki. Hengessä mä saan rakentua. Se on jotakin semmoista rikkautta, jota mä en itse ymmärrä. Mutta minä koen, että Jumala, sinun siunauksesi vaan tulee virtaa mun elämään. Jos sinä toinen kuuntelee, eihän se ymmärrä mitään. Eikä minäkään ymmärrä. Mutta se Jumalan hengen siunaus on niin valtava, että siinä me rakennumme. Minä tarvin hyvin paljon Jumalan hengessä rakentumista, vaikka mä en ymmärrä sitä. Näin se sanoo. Pitää sitten sanoa, että ei se ole. Minun piti selittää tästä pyhän hengen kasteesta, miten se on vain merkki, että Jumalan pyhä henki sinun tuli. Se täytti sinun pyhällä hengellä. Se oli merkki siitä, että täytettiin pyhällä hengellä. Niin se oli sillä helluntai-päivänäkin. Se oli merkki heille pyhällä hengellä täyttämisestä. Eikö ollutko tämmöinen asia? Voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala, joka kaikki kaikessa vaikuttaa, on sama. Kullekin annetaan hengen ilmoitus yhteisiksi hyödyksi. Siinä mä jossakin vaiheessa, kun näitä ilmoituksia ja siitä voi olla jotakin, joskus me ollaan vajamaisia ihmisiä, me emme osaa tätä Jumalan lahjaakaan oikein käyttää. Ja voi ilmetä jotakin epätervettäkin näissä hengellisillä alueilla, kun ei ymmärretä eikä ole kasvettu uskossa niin pitkään. Ja mistä mä tiedän? Mä olin Jumalani edessä erään kerran hyvin pitkään. Mistä mä tiedän? Että onko tämä Jumala todellinen hyvä ilmoitus? Oikean aidon Jumalan hengen vaikutusta. Mutta silloin valtasi kaiken keskellä. Tämä sana mun sieluni henkilöni tuli voimallisesti. Hengen ilmoitus annetaan yhteiseksi hyödyksi. Se on aina hyödyntävää. Ja kaikki semmoiset sanomatkin, jos Jumala niitä antaa profetian sanoman, niin se vaikka siihen sisältyy vähän
joskus nuudetta ja ojentamista niin kuin meidän elämään. Me tarvimme tämmöistäkin omassa elämässä. Jumala voi meitä ojentaa vähän, että vähän mennäänpä nyt suoraan eikä sinne kierroon. Niin sen sävy on aina, mä haluan auttaa teitä. Mä haluan siunata teitä. Mä haluan nostaa. Minä haluan viedä eteenpäin Jumalan tiellä, Jumalan siunauksiin. Se tulee aina, Jumalan terve Jumalan ilmoitus, se tulee yhteisiksi hyödyksi. Vie eteenpäin, auttaa meitä. Siitä me tunnistetaan, mikä sen sävy on aina auttava, ei tuomitseva, vaikka siinä koetaan ojentamista. Sitten näitä terveeksi tekemisen lahja myöskin on olemassa. Ja Jumala on lupauksensa takana ja vielä vastaa lupauksistaan. Seurakunta on paikka, jossa me toimitaan. Jos joku sairastaa, pyytäkää seurakunnan vanhimpia ja olilla vuodelleen siunatkoon ja Herra antaa sairaan jälleen noustua. Näitäkin tapahtuu. Tämä on Jumalan sanan kautta toimiminen, eläminen ja Jumala on sanansa takana. Ei hän itseään kieltää halua saattaa. Ei näitä aina tapahdu, mutta niin joskus niitä tapahtuu. Olen itse paljon sairastanut ja tarvinnut lääkäreitä, mutta oliko se 88 mun polveni koko kesän lääkärit hoiti sitä, ne täystivät ja vettä tuli polveen. Koko kesän minä makasin. Siinä jotakin pientä käppäsin siinä kotona, mutta kun vettä joka viikon laskettiin kahvikupillinen vettä polvesta, ajattelin koko kesä. Ja elokuussa tähystettiin vielä se polvi. Eikä lääkärit osaa, ei tiedä mitä he tekevät. Syyskuun alussa Ylirevin Pentti ja Annikki tuli meille. Ja eteisistä mä tervein Penttiä. Pentti sanoi mulle yksinkertaiset sanat. Että niin, Jeesuksen nimessä saat olla terve. Seuraavana päivänä lähdettiin puolukkaan. Se oli voimin 2 sankkoa puolukkaan. Seuraavana vuotena hiihdon 2 000 kilometriä vapaa-aikana. Polvi tuli terveeksi. Meidän Herramme on sittenkin, että meidän pitää Jumalan sanan lupauksiin luottaa, toimia sen mukaan ja hän voi vielä ihmestyä. Minä vaan, vaikka ei aina ole täällä tapahtunut, mutta mä tiedän, että me saamme luottaa häneen kaikkien keskellä. Profetoimisen lahjasta tässä mainitaan, se on lahja, jossa Jumala voi antaa ilmoituksen jollekin sanoman, vaikka tämän kokouksen aikana tai milloin se tuleekaan. Sekin on aina, Jumalan henki voi toimia monella tavalla. Yhden kerran oman kokemuksen vuosien varrelta. Olin täällä ilmeisesti silloinkin olin puhumassa ja meille oli tullut siellä takapenkissä istui joku veli tuolta toisista seurakunnista ja sen seurakunnan vanhimmistoveli. Ja kuule, Jumala siinä mulle antoi ilmoituksen sille veljelle. Hän tiennyt, harvoin olin tavannut, mutta sen verran, että tunsi hänet. Jumala antoi ilmoituksen. En voinut kaikkien kuullen sitä ilmoitusta, mutta Jumalan pyhä henki ohjasi minut viemään sinne penkkiin sen sanoman sille velille. Tuo veli muuttui siinä. Hän alkoi kyyneleet vuotaa hänen silmistään. Sanoi, minä olin jättämässä seurakunnan. Minä olin jättämässä oman palvelustehtäväni siinä seurakunnassa.
mutta Jumala halusi rohkaista häntä olla paikallaan. Vielä tänä päivänä tuo vanhemmistoveli, vanhana miehenä on siellä seurakunnan vanhemmistoveli. Yhtenä kantavana voimana ollut nämä vuodet. Siitä on jo muutama vuosikymmen aikaa. Varmaan 15 vuotta ainakin. Jumala voi jollain eri tavalla meille ilmestyä ja auttaa. Ja tämänkin sanoman välittämisessä me tarvitsemme Jumalan viisautta. Ja en halua tänään kerskua, mutta Jumala armossaan joskus meitä auttaa. Eikö ole näin? Joskus myöskin näitä kielten selittäminen, se lahja jollekin Jumala antaa. Ja se on myöskin sitähän seurakunta sitten rakentaa. Kun joku puhuu kielillä, niin ihmisen joku selittää. Ja tässäkin voin sanoa, että ei se ole aina sanatarkkaa kääntämistä, vaan se on sen kielten selittämisen, sanoman esille tuomista, mikä se sanoma siinä oli välitettävänä. Tässä olen tämä on tämmöistä minun puhelu, kun se on. – 14. luku, katsotaanpa sitten, mitä hän on sinne merkannut, että mä sieltäkin ottaisin. Siitä alusta 5 ensimmäistä jaetta. Tavoitelkaa rakkautta pyrkimään saamaan hengellisiä lahjoja, mutta varsinkin rohvetoimisen lahja. Sillä kielillä puhuva ei puhu ihmisille, vaan Jumalalle, eikä häntä näet voi kukaan ymmärtää, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Mutta rohvetoiva puhuu ihmisille rakennukseksi, kehotukseksi ja lohdutukseksi. Kielillä puhuu rakentaa itseään, mutta rohvetoiva rakentaa seurakuntaa. Soisin teidän kaikkien puhuvan kielillä, mutta vielä mieluummin minä voisin teidän rohvetoivan, sillä rohvetoiva on suurempi kuin kielillä puhuva, ettei tämä samalla selitä niin, että seurakunta rakentuisi. Joskus tämä kielillä puhuva voi saada sanoman sillä tavalla, että hän puhuu kielillä ja myöskin selittää sen asian. Jumala voi antaa tämmöisiä erinäisiä lahjoja, jota kautta seurakunta pääsee sitten siitä rakentumaan. Ja sillä tavalla. 13 jae. Sen tähden rukoilkoon se, joka kielillä puhuu, että hän taitaisi selittää. Sillä jos minä rukoisin kielillä ja puhuisin, niin minun henkeni kyllä rukoilee, mutta ymmärrykseni on hedelmätön. Se ei meitä itseään rakenna, jos me puhutaan ja rukoillaan kielillä. Ihan viime vuosien aikana olen jotenkin huomannut tämmöisen, että me voimme kielillä rukoilla jonkun asian puolesta. Minulla oli tässä vuosia sitten yhden henkilön kanssa semmoinen sopimusrukous erään henkilön puolesta. Ja muistan lähdin 4 kouluvuoroa ajamaan täältä, niin tuosta kylältä kun lähdin, minä koen, että minä aloin rukoilla sen sopimusrukouksen puolesta. Mutta kohta minä rukoilin 4 asti, minä rukoilin kielille siinä autoa ajaessa. Jumala jotenkin vaikutti, että mä sain kielillä puhuen rukoilla sen asian puolesta. Ja kohta sen jälkeen sitten tapahtui niin, että tuon henkilön, jonka kanssa meillä oli sopimusrukous, yhdessä iloitsimme. Jumala, sinä veit sittenkin sen asian voittoon tämän sopimusrukouksen kautta. Meidän Jumalamme voi meitä niin monipuolisesti käyttää ja monella tavalla, kun me ollaan avoimia häneen ja hänen kauttaan, mitä Jumalan henki meille voi antaa. Ja
ja johdattaa ja siunata. (39:40) sanotaan sillä 14. luvussa. Sen tähden, veljet, harrastakaa rohvetoimista, älkää estäkö kielillä puhumasta, mutta kaikki tapahtukoon säädyllisesti ja järjestyksestä. Minusta tämä on sellainen ihan näin seurakunnassakin, että se tapahtuu säädyllisesti järjestyksessä. Mutta on se vaan joskus, näin uskovien kesken on se vaan valtavaa. Sitten joskus vaan olla joku kokous, tämmöisessä tilanteessa se ei, jossakin rukouskokouksessa. Jos Jumalan henki saa täyttää meidät kaikki, niin me voimme siinä, minä en pidä pahana, vaikka kaikki puhuisi siinä kielillä ja rakentus omaa hengellistä elämää rakentaa sillä tavalla. Se tapahtuu hänelle rakentumiseksi. Eikä se häiritä ketään, vaan me saamme itse kukin rakentua. Niitäkin tapauksia mä oon ollut mukana tämmöisissä tilanteissa ja eikä se mitään pahennusta ollut siitä semmoisessa tilanteessa. Mutta niin tämmöisiä ajatuksia tässä omista kokemuksista voisin jotakin mainita tässä. Vuosien varrella olen kokenut jotakin. Saanko Rauni mainita yhden tilanteen, jossa me yhtenä sunnuntai-aamuna Tertun kanssa juomaan vain kahvia siinä kotona. Kaikessa rauhassa. Mutta kuule, Pyhä Henki minulle antoi vain ilmoituksen, että ilmoitapa sille Raunille, että meidän mökillä siellä on kastetilaisuus sinun iltapäivänä. Mitään muuta Jumalan henki ei mulle antanut tehtäväksi. Mä otin puhelimen. Minä sanoin tuolle vaimolle, että asioilla on vaan otsatukka. Semmoinen ainutkertainen tilanne. Toista ei tuu samanlaista. Siitä otin puhelimen, soitin Raunille, että tervetuloa sinne meidän mökille. Siellä on semmoinen kastetilaisuus. En muista parikohan, siellä oli muuta kasteja menossa silloin. Ja Rauni sinne tuli silloin. Meillä oli yksi kastepuku sitten siellä ihan vähän niin ylimääräinen, ei siinä hetkessä sitä kukaan tarvinnut. Rauni meni kasteelle ja sillä tavalla. Tämä oli yksi tilanne meidän. Jumala voi meitä johdattaa eri tavoilla. Yhden kerran vuosien varrella kerron toisen tapahtuman, jossa Jumala olimme sopineet Hyrynsalmelle, että minä tiistai-iltana menin sinne rukousiltaan mukaan. Ja minä olin päättänyt, että minä otan Hyvä Sanoma-lehtiä ja tuossa matkalla kierrän taloissa ja jaan Hyvä Sanoma-lehtiä ihmisille. Ja niin mä lähdin ajamaan. Ennen Taivalkosken tiehaaraa. Pyhä Hengen ääni sanoi, että ei ole hyvä mennä nyt, eikä sillä, minä en halua, että sä menit sinne. Ja mä olin siinä, pysäytin auton ja vähän aikaa rukouksessa siinä oli. Niin Jumala sanoi, mene Aittokylään. Hyvä Sanoma-lehti. Minä siitä soitin, Samsa oli siellä Hyrynsalmella, että mä en tulekaan tänne. Mä lähdin sitten sinne Aittokylään, siellä ihmisten kanssa keskustelin. Ja yhden tätin puolesta sain rukoilla siinä. Ja tavallaan johdattaa hänet uskon tielle. En tiedä ihan tarkkaan, miten hän pääsi sitten, mutta kyllähän hänen kanssaan voi myöhemmin hengellistä asioista puhua ja tällä tavalla. Mutta kun tuun tänne kirkolle sitten sieltä kierrokselta, Jumalan Pyhä Henki sanoi, minun työkaverihan on pyytänyt käymään heillä kylässä joskus. Tarja oli tuossa liikkeessä töissä, niin
minä menin Tarjalta kysymään, että sopisiko se, että me emännän kanssa tultaisiin teille tänä iltana kylään. Sanoin, että vaan. Että Pentti on töissä ja te tulee sitten ja tulkaa tehdä missä ajoissa. Niin me mentiin, ja kun Tarja alkaa puhumaan, kysymään uskoasioista näistä, ja Pentti siihen tulee ja siinä me juodaan kahvia ja keskustellaan. Niin minä sanoin, että ettekö te voisi jo antaa elämän Jeesukselle tänään, tässä ja nyt. Ja niin ei sanonut, kyllä me halutaan. Siunata Jeesus tielle heidät. Sen takia Jumala esti meitä Hyrynsalmelle, minua Hyrynsalmelle menemästä. Tämä on Jumalan johdatus. Meidän on hyvä joskus olla Jumalan henkilö avoimia ja toimia sen mukaan, miten Jumalan henki milloinkin johdattaa. Joskus näitä yllätyksiä voi tulla ihan myönteisiä, ihan tämmöisen muutaman kokemuksen. Ihan jotakin olen muutaman ajatuksen pannut, mitä Pyhä Henki kaikkia on. Se on niin laaja alue, että me jotakin pikkusen voimme vähän niin kuin ymmärtää. Pyhä Henki ei ole välinen, vaan Jumalan persoonan läsnäolo. Jumala persoonallisesti Pyhässä Hengessä, se on hänen läsnäolonsa. Pyhä Henki saa tilaa, kun kaikki perustuu rakkauteen. Se on rakkauden evankeliumia ja rakkautta me tarvitsemme. Pyhällä Hengellä tulee olla tilaa ja toimia, jopa yllättää meitä. Sille pitää antaa tilaa meidän elämässä. Jos me ei maa tilaa, niin ei hän voi meitä yllättää. Pyhä Henki on puolustaja, mutta hän on myöskin lohduttaja. On se valtava asia. Meidän elämässä ei aina hyvin pyyhin, niin kuin oli yksi raktaatti semmoinen, että hyvin pyyhkii. Mutta niin ei meillä aina voi sanoa, kuka teistä voi sanoa, että minulla aina hyvin pyyhkii. Mutta me tarvimme Jumalan tämmöistä rohkaisua ja apua sinne monasti tilaisuuksissa tai asioissa milloin. Se on puolustaja ja lohduttaja. Uskovien Jeesuksen omien, meidän ennen kaikkea. Hän on uskovien vapahtaja ennen kaikkea. Pyhä Henki johtaa vapauteen. Ja joskus ollaan niin kireitä ja tämmöisiä, mutta Pyhä Henki vapauttaa niistä paineista ja tämmöisistä. Oletteko kokeillut koskaan tämmöistä? Minusta ne on hieno asia, että pääsee vapautumaan. Pyhä Henki kirkastaa Kristusta. Se on aina Kristuskeskeisyyttä. Pyhä Henki johtaa kaikkeen totuuteen. Ja Pyhä Henki voi meillä ei täällä ole vainoja, mutta antaa rohkeuden vainojenkin keskellä. Monet ovat tämmöisten vainojen ja me täällä voidaan kokea pilkankin keskellä joskus semmoista. Pyhä Henki siinä meitä auttaa ja rohkaisee ja lohduttaa ja tällä tavalla. Ihan en paljon enää tässä teitä viivytä, mutta ihan muutama ajatus. Filippiläiskirjeestä on merkannut tullut sen paikan. Kolmas luku ja 20-21. Mutta meidän yhdyskuntamme on taivaassa. Sieltä me odotamme Herraa Jeesusta Kristusta vapahtajaksi, joka on muuttava meidän alennustilamme ruumiinsa kirkkauden kaltaiseksi sillä voimalla, jolla hän myös voi tehdä kaiken itselleen alamaiseksi.
Meidän yhdyskunta, lopullinen päämäärä ei ole täällä. Eikä minä olen joskus sanonut, että on se vaan valtava, että mä saan tästä lihan ruumiista joskus vapautua ja päässä Jumalan valtakuntaan ja iankaikkiseen elämään. Ei tarvitse tämän lihan kanssa taistella, kun se on aina vihollisuudessa Jumalaa vastaan. Minusta se on valtava asia. Meidän yhdyskuntamme ei ole täällä. Herraa Jeesusta Kristusta vapahtajaksi. Hän on sitten todellinen vapahtaja, kun ollaan hänen valtakunnassa. Ja hän on muuttava meidän alennustilassa ruumiinsa kirkkauden kaltaiseksi sillä voimalla, jolla hän voi tehdä kaikki itselleen alavoiseksi. Me olemme vielä tässä alennustilassa täällä alhaalla. Ei me vielä olla sitten perille päästy. Eikä me tässä me alennustilassa ollaan, mutta Herra meitä pyhän henkensä ja sanansa kautta tukee ja kantaa ja vie eteenpäin. Minusta se on mahtava asia. Ensimmäistä Johanneksen kirjeestä sieltä. Kolmas luku. Ja ensimmäisestä 3. Katsokaa, minkä kaltaisen rakkauden Isä on meille antanut, että meitä kutsutaan Jumalan lapsiksi, joita me olemmekin. Sen tähden ei maailma tunne meitä, sillä se ei tunne häntä. Rakkaani, nyt olemme Jumalan lapsia, eikä vielä ole käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisiksi, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän oli. Jokainen, joka panee häneen tämän toivon, puhdistaa itsensä niin kuin hän on puhdas. Se on ääretön Jumalan rakkaus, mikä hän on meitä rakastanut ja hän on kutsunut meidän Jumalan lapsiksi. Ei ole jotakin tämän maailman lopusakkia, vaan olla Jumalan lapsi. Armosta pelastettu. Voi kunpa me ymmärtäisimme tämä. Sen tähden ei maailma tunne meitä. No me olemme vähän vieraita tässä maailmassa. Oletteko kokenut tämän maailman keskellä? Ei ne aina ymmärrä meitä uskovinakaan, vaan ne aivan kuin vähän vierastaa meitä. Eikä se aina niin synkkaa niiden ihmisten kanssa ja tämän maailman menossa, jotka elää. Rakkaani, nyt olemme Jumalan lapsia, eikä vielä ole käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaiseksi, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. On se suuri päivä, kun saamme olla Jumalan valtakunnassa. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaiseksi. Ei se ole vain sellainen uskottava, vaan me tiedämme. On se hyvä tietää. Jumalan sanakin on äärettömän arvokas, että me paljon tiedämme sitä kautta asioita ja ymmärrämme täältä näitä asioita. Mä oon pannut yhden paikan tuonne, en tiedä onko se tähän tarkoitettu. Luenpahan tämän kuitenkin. Jumala
haluaa elää seurakunnan keskellä. Oletteko sitä mieltä? Hän haluaa ilmestyä meidän keskellemme aina uudestaan. Ja tästä rukouksen voimasta mä haluan vielä ihan tähän päätökseen lukea täältä Jaakobin kirjeen 5. luvun 13. jae siitä 17. Jos joku teistä kärsii vaivaa, niin rukoilkoon. Jos joku on hyvillä mielin, veisatkoon kiitosta. Jos joku teistä sairastaa, kutsukoon tykönsä seurakunnan vanhimman ja he rukoilkoon hänen edestään, voitellen häntä öljyllä Herran nimessä. Uskon rukous pelastaa sairaan ja Herra antaa hänen nousta jälleen. Ja jos hän on syntejä tehnyt, ne annetaan hänelle anteeksi. Tunnustakaa toisillenne syntinne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että te parantuisitte. Vanhuskan rukous voi paljon, kun se on harvassa. Elia oli ihminen, yhtä vajavainen kuin mekin. Hän rukoili rukoilemalla ja Herra sanoi, ettei satanut maan päällä 3 vuoteen ja 6 kuukauteen. Ja hän rukoili uudestaan ja taivas antoi sateen ja maa kasvoi hedelmää. Herra voi meille ilmestyä ja auttaa ja siunata ja käyttää pyhällä hengellä ja sanan kautta vahvistaa meitä ja rohkaista ja innostaa kulkemaan Jumalan tietä koko sydämisinne ja koko mielinettä. Kiitos Seppo. Perusasioista se lähtee. Perusasioista. Tähän loppuun vielä voisin lyhyesti kertoa, että mitä se Pyhä Henki tosiaan miten itse on sen vahvana kokenut, että siis se antaa ymmärryksen. Antaa ymmärryksen käsittää tätä Jumalan sanaa. Siis avaa. Ja mä oon aika monesti törmännyt semmoiseenkin, että ihmiset sanoo, että niin, että uskovat vaan, että saa tehdä väärin ja annetaan anteeksi. Aina vaan annetaan anteeksi. Mutta silloin ei ole ymmärtänyt sitä Kristuksen armoa. Eihän se niin ole, että sitä tehdään tietoisesti väärin ja vaan anteeksi annetaan ja vääryyttä koetaan, niin sitten vaan kaikki tampataan sen alle, että pitää antaa anteeksi. Eihän se näin mene. Vaan asiathan täytyy tietenkin selvittää ja sopia. Ja sitten se, että se Pyhä Henki antaa voiman sitten antaa anteeksi. Amen. Pyhä Henki antaa se. Siis varmasti on ihmisillä semmoisia asioita ja kokemuksia ja vääryyksiä ovat kokeneet, että inhimillisesti on täysin mahdotonta antaa anteeksi. Mutta se, että se on ainut tie, miten pääsee ja sana kehottaa anteeksi antamuksia, silloin pitää pyytää Jumalalta sitä voimaa siihen, että voi antaa anteeksi. Se ei ole niin helppo. Ja sitten myöskin se, että kun sana sanoo, että Pyhä Henki vie kaikkeen totuuteen, niin mulle se on merkinnyt myös sitä, että me ymmärrämme, että seurakunta on vajavainen. Seurakunta on vajavainen. Ja se, että niin kuin sanotaan, että voimme olla asioista montaa mieltä, mutta Jumala kuitenkin osoittaa, kuinka asia on, kun hän vain vaellamme samaan suuntaan. Me olemme erilaisia mielipiteitä, mutta se, että me ollaan vajavaisia ja varmasti tehdään ihan puhtaita virheitäkin. Niin törmäsin tuossa netissä, siinä oli hirveän hyvin kirjoitettu tästä justiin tämmöisestä, että miten Pyhä Henki valaisee myös sen, että ymmärtää, että seurakuntakin koostuu virheellisistä tai vajavaisista ihmisistä. Kun kerran minä kuulin, kun yksi sanoi, että en ole löytänyt mieleistä seurakuntaa. Niin minulle vähän sen kalskahti, että saattaa olla, että joutuu etsimään aika pitkään. Saattaa olla, että joutuu etsimään aika pitkään, jos ei ole mieleistä löytynyt. Sano, että seurakunta on mikä yksi parhaimmista ihmisen kasvattajista. Niin kuunnelkaa. Joku viisas on sanonut näin,
että jos seurakunnan aiheuttama haavoittuminen saa sinut menettämään uskosi Jumalaan, niin sinun uskosi ei ole koskaan ollutkaan Jumalassa, vaan ihmisissä. Että tavallaan se, että jos loukkaantuu, ja varmaan voimme loukkaantua ja kokea niin kuin, tosi niin kuin ja olemme haavoittuneita, mutta se, että se ei niin kuin estäisi, että siitä huolimatta vaan seurakunta, koska Jumala on Jumala. Ettei se, ja olen myös rukoillut sitä, että minä en kenenkään ihmisen niin kuin kompastukseksi tulisi, että joku minun takia jättäisi tulematta Kristuksen seurakuntaan. Että Herra olkoon armollinen meille jokaiselle ja ymmärtäisimme, että olemme vajavaisia. Ja mä kyllä luulen, että Pyhä Henki kyllä osoittaa, että kukaan ei tahallaan halua toista täällä loukata, että se on niin kuin vahingossa tehty. Niin sitten hän jatkaa lyhyesti tässä vielä, että seurakunta koostuu epätäydellisistä ihmisistä, siksi haavoittuminen on mahdollista, mutta on vaarallista rakentaa uskonsa ihmisten varaan. Hengelliset johtajat tai seurakunnan jäsenet epäonnistuvat silloin, kun seurakunnissa kohdellaan ihmisiä väärin ja luottamus voi särkyä ja se voi horjuttaa uskoa Jumalaan. No näinhän voi käydä, kun olemme vajavaisia. Ihmisten epäonnistuminen ei kuitenkaan koskaan muuta Jeesuksen luonnetta tai rakkautta sinua kohtaan, vaikka ihmiset voivat toiminnallaan antaa väärän kuvan Jumalasta. Jumala ei ole koskaan antanut väärää kuvaa itsestään ja toivoo, että Jumalan ihmiset kantaisivat hyvää hedelmää kaikessa. Ole rehellinen ja vie murheesi Jeesukselle ja anna anteeksi. Älä anna rikkinäisten ihmisten muodostua linssiksi, jonka kautta katsot uskollista Jumalaa. Et muistaa kuitenkin kaiken yli se, että Jumala on hyvä ja Kristus on antanut henkensä meidän puolestamme syntien tähden, että mikään niin kuin ihmisen toilailu ei saisi niin kuin estää sitten tulemasta sen hyvän Jumalan luokse. Että pyydämme sitten niin kuin Herralta sitä Pyhää Henkeä auttamaan. Ja niinhän se sanakin sanoo, että hullutustahan tämä on maailman ihmisten mielestä. Niin varmasti on, jos ei Pyhä Henki saa avata. Siksi se on niin äärettömän ihana asia se Pyhä Henki, mikä Jeesus on meille lahjoittanut. Ja se on jokaiselle tarjolla, joka tahtoo. Aamen.